Onko se kuullut hei siitä, että Brano yrittää saada meidän pelissä kaikkia spessuskinejä itsellensä? Hei mä oon miettinyt, kuinkakohan pitkälle Brano olisi valmis meneen? Mitä meinaat? Kauppaan ihan suoraan skini, joka maksaa 23 euroa. No ei se ole tyhmä, joka pyytää, vaan tyhmä, joka maksaa. Tosta noin, let's go. Halo, kerro tilanne. Mitä se Brano meni tekemään? Anteeksi, voitko toistaa, mitä se Brano meni tekemään? Osti sen 20... Eihän sen pitänyt olla mahdollista. Mun on pakko, nyt on pakko mennä juttelemaan pomolle. Nyt on niin kuin hätätilanne. Se Brano ei tiedäkään, minkälaisia ongelmia se joutuu nyt kyllä tästä. Se ei vaan niin kuin ymmärrä, ei tää ole mikään leikin asia. Hei, pomo. Joo, mä näen ne kaikki rahat tossa. Ihan täydellistä. Se oli täydellinen idea teiltä, he laittoi se parin kympin spessu sinne. No mutta joo, joku on ovella. Mä joudun lopettaan. Anteeks kun hei häiritsen, anteeks. Hirveesti hei häiritsen. Mitä asiaa teillä on? Aikaa rahaa. Puhu. Pomo, ei ole helppoa tapaa sanoa tätä. Me just eilen yritettiin hankaloittaa Branun matkaa sillä uudella 20 spessulla, mut se meni ja osti sen. Miten näin on päässyt käymään? Sä oot ollut hyvä tyyppi. Mä en haluaisi antaa täältä potkuja sulle kyllä tästä. Tää oli meiltä täys arviointivirhe. Me ei uskottu, että 20 skiniä Branu menis ostamaan. Meidän olisi pitänyt pyytää enemmän. Mä mietin sitä jo siinä hetkessä. Tiesi, että tää päivä koittaa. Tapahtuu mitä tahansa, Brano ei saa saada kaikkia spessuja kasaan. Siksi mä itse asiassa oon täällä. Ainut skini, jonka kanssa Branolla on ollut äärimmäisen vaikeeta, on ollut boltti. Jos me lisättäis sinne ilmatteeseen spinniin vielä toinenkin spessu, niin mä uskon, että se hidastais aika hullun paljon Branoa. Epätoivoiset ajat vaatii epätoivoisia tekoja. Mä en rehellisesti ikinä uskon, että me otettais tää käyttöön. Käynnistäkää suunnitelma PEK, Branun elämän ilon kadottaminen. Ja laittakaa Boltin kanssa toinenkin spessu sinne pyörään. Tehkää parhaanne ja älkää antako Branun saada niitä viimeisiä spessuja. Se on muuten kaikki tässä. Ja hei pomo, voitko laittaa vaikka sukat jalkaa? Ei oo kauhean fresh tolle. No joo, jos siitä on jotain apua teille, niin kyllä mä voin laittaa. Jättäkää myös like ja tilatkaa kanava. Mitä tässä pelissä tapahtuu tällä hetkellä? Mä jouduin tulemaan tuolta mun kellarista kesken vapaapäivän ihmettelemään, että mitä ne on siellä Stumbleguysin toimistolla taas keksinyt. Mä oon kyllä ihan tosissani, mä myönnän sen. Mä menin suututtaa ne tässä viime videossa. Itse asiassa ei se näykään tossa, kun se näkyy jo aikaisemmin. Kun mä kuvaan tätä videoa, niin eilen tänne tuli viimeksi uusi spessu. Tiedätte hyvin, ei tullut timanttibanaani, vaan tuli Captain Diamond Heartti. Ja mullahan on kaikki spessuskinit ollut tähän asti, paitsi tää boltti, joka tulee sieltä ilmaisesta rullasta. Se ilmainen rulla on ollut niinku mun kryptoniitti. Mä en vaan saa sieltä tätä bolttia. Niin eilen, 10.5.2023, se jää historian kirjoihin mun pahimpana painajaisena. Nimittäin, ne meni ja laittoi tommosen timanttisen demonin tonne Lucky Wheeliin sen boltin kanssa. Eli mun pitäisi saada nyt toi boltti ja toi ihme timanttinen demoni tuolta rullasta, että mä pääsisin kuvaan sen mun voitto jokaisella spessuskinillä video. Se on niin lähellä, mutta se koko ajan pääsee mun sormista vähän kauemmas. Okei, no miltä tää hessuhopo näyttää? Ihan siistiltä. Elikkä siis nää tekiks nää peräti niinku eeppisestä skinistä? Katotaanpa, puhunko mä ohi suuni jälleen kerran. Se on se violetti kaveri. No tossa on Black Demon. Itse asiassa onko se Black Demonista? Ei vaan, niin täällä on Red Demon. Niin se on legendaarinen. No anyways, jostain noista ne on samannäköisiä, niin on tehty nyt timanttiversio. Ja siis kyllä mä sen verran myönnän, että tää on mun mielestä hienoin timanttiskini, mikä täällä on. Sillä löytyy tuolla kultaiset sarvet, kultainen korvakoru, kultaiset torahampaat. Tää on oikeesti hieno. Mutta okei, tässä välissä me voitais tsekata muutamat spinnit, jota mä oon pyöritellyt jo tossa. Ja siinä ensimmäisen spinnin kohdalla mä vasta tajusin, että hetkonen, nyt tää spinni on jotenkin vähän erilainen. Tää ei näytä enää ihan samalta. Sitten tsekataan myös, että ne on tullut tää uusi turnaussysteemi. Okei, ja sit me voidaan laittaa rulla pyörimään tosta. Ensimmäinen spinni, ja tää oli itse asiassa semmonen, että mä en edes ollut tajunnut vielä, että oli tullut sitä uutta skiniä. Mä vaan olin huomaa, että tää näyttää jotenkin erilaiselta. Sitten mä oon silleen, että what? Mikäs kaveri tosta meni? Elikkä tosiaan. Siinä se on niin kuin 500 gemin vieressä. No mut joo, katsotaanpa toi loppuun. Ja mehän nyt jäädään tyylikkästi sit yhteen tokeniin sieltä.
Mutta mä en itse asiassa ole varma, voiks nää olla onne samassa pyörässä, joo. Et siinä meni Boltti ja täältä, kattokaa, mä olin ihan varma, heti tulee demoni. Ei, 5 gemiä, jälleen kerran, 5 gemiä niinku aina. Ja katsotaan sitten vielä viimeinen spinni. Sit tsekataan tuota uutta turnaussysteemiä vähän. Siitä Lucky Wheel lähtee pyörimään ja kattokaa, kuin lähelle menee heti Bolttia. Ei. Eli siis back to back. Eka meinas tulla se uusi demoni ja sit meinas tulla Boltti. Ja 3 kertaa mä tosiaan oon kerennyt spinnata tätä uutta pyörää ja ne näytti tolta. Lähellä oli Boltti, lähellä oli tää uusi demoni. Kertokaa nyt totta kai sit siellä kommenteissa, saitteko te heti ekalla tän uuden spessun tai toisella tai kolmannella spinnillä. Teitä aina riittää siellä, jotka kiskoo tän tuolta, se on ihan käsittämätöntä. Joo, mutta ei auta itku markkinoilla, niin siinä nyt kävi, onhan se kiva. Saatiin 1 uusi ilmanen spessuskin, niin se on aina tosi siistiä. Huvittaa vaan, että mulla on ollut kohta 1 kuukauden työn alla se spessu jokaisella voitolla, eikö voitto jokaisella spessulla niin päin. Mutta joo, piakkoin tulee toi 300 voiton spessu, mun pitää nyt sitä pantata. Mulla on hyvä idea, mutta kun mä tarvisin ton Boltin suoraan sanottuna siihen. Mutta uudet turnaukset on nyt täällä. Viime videossa mä jo ihmettelin, että mitä ihmettä täällä oli jotain turnausdiilejä, turnaustarjouksia kemeistä, mutta ei oo tullut edes uutta turnausta vielä. Elikkä täältä löytyy tää, mitä me tuossa Petan videossakin jo katseltiin, elikkä klassikit. Ja sit täältä löytyy Legendary Block Dashin ympärille rakennettu tämmönen setti. Ja täällä on myös nää rewardit, ja mitä siistiä täältä löytyy? No äärimmäisen siistejä juttuja, nimittäin lisää. Mä en voi sanoa ilmaisia skinejä. Täältä löytyy tämmönen superhieno RIP-streamer, joka maksaa 5350 jotain tommosta turnaussysteemiä. Ja sit täältä löytyy vielä Dark Fire Fisti. Ja itse asiassa voidaanhan me näitäkin mennä varmaan kattoon tuolla, tutustutaan näihin vielä. Se vaatii sitten vajaa 8000 tommosta juttua. Katsotaan myöhemmällä videolla miten toi turnaussysteemi toimii. Mut katsotaan missä ne oikein on nois skinit. Ne ei nimittäin ollut spessuja mitkään. Mä en itse sitä tajunnutkaan edes ajatella, että tuleeko uusia spessuja. Mikäs juttu tää edes on? Miksi mä en näe niitä? Onks ne jotain eeppisiä sitten vaan? Siis missä on nää uudet kaverit? Onks, ei aina nyt oikeesti oo pystynyt lisää niitä sillä, että niitä ei voi tutkia täältä. Eli siis mä en näe niitten harvinaisuuksia. Saattaa hyvin olla vaikka, että siellä tulee uutta spessua. Kyllä mä nyt voisin uskoa, että täällä on uusi spessu ainakin joku näistä. Kattokaa nyt joku, vaikka toi Dark Fire Fist. Mä uskon, että toi on aika vaikea saada. Sitten tuo ihan alhaalla näette, season päättyy, kausi päättyy 21 päivän päästä. Eli onko se sama kuin Stumble Passilla? Kyllä. Elikkä se maksaa aina 20 gemiä mennä tohon turnaukseen. Mä en vielä tiedä paljonko saa niinku rewardeja. Et paljonko saa täältä näitä ihme mitalleja, kun pääsee vaikka tippuu ekalla rundilla näin niin päin pois. Katsotaan ne myöhemmällä videolla. Mutta okei, hei, tämmöiset uudistukset. Uusi skini, uusi spessuskini ilmatteeseen pyörään, tommonen demoni, diamond demoni. Ja nyt on vihdoin sitten tullut nämä uudet turnaussysteemit tänne. Ja mä oon kyllä innoissani. Turnaukset kaipaski vähän päivitystä. Mä en hirveästi niitä pelailu ihan muutaman kerran vaan. Ja no tätä ei kaivannut yhtään kukaan, varsinkaan minä. Mutta ne tietää Stumblecast-toimistolla. Mä oon valitettavasti siellä niiden mustalla listalla. Ne ei halua, että mä pääsen kuvailemaan mun unelmavideotani. Mut joo, hei tsemppii näiden molempien skinien metsästykseen. Mä pääsen taas 3 tunnin päästä itse spinnailemaan, pyörittelee näitä. Ehkä mä saisin jommankumman skinin sieltä edes joku päivä. Mulla on tosiaan 100 pyöräytystä jo tossa Boltti-spinnissä ilman Bolttia. En mä tiedä, onko se lagannut jotenkin. Kai se, ei se voi olla mahdollista. No mutta hei, meikäläisen nimi oli Pranu. Muista jättää like tälle videolle ja tilata kanava. Käy hei seuraa myös Instagramissa Pranu YT. Siellä on ihan mielenkiintoista settiä niin kuin YouTuben ulkopuolisesta elämästä, jota kans mä jossain määrin yritän ja pyrin viettämään. Ja nähdään Tubeconissa 13.5. Siellä on hauskaa settiä luvassa. Kiitos kun katsoit tän. Se on moi moi.